Nyt ne on aika hyvin. No nyt se on semmoinen.
No niin, sun pitäis sitten painaa näitä. Tänne pysyy kaikki tuolla. Mistä kohtaa? Vähän siellä on. Tuosta. Aika läheltä menee vieläkin kyllä. Täytyy nyt sitten vissiin vähän lyhentää. Joo. Tosta poikki. Thank you.
No, se on nyt siinä sitten. No nyt se voi olla suorassa. Ja siinä se nyt sitten on. Mukiteline.